Näin! Merikotka tuli tuolta meidän takaa ja nappasi tosta pinnasta yhden pikku törski. Ole hyvä! Ole hyvä! Ai se on täytiä. Vittu se yllätti ihan, tuli puskista. Ei huomannut ollenkaan. Näin vaan kuin joku iso liitää tossa. Ai, piihteen. Mä yritän hanskaa. Tossa. Leeksi, kyllä sä pystyt ajamaan. Ja mulla on nyt just pinnas. Niin nythän on siis neloistärppi taas kehissä. Kato mikä täällä on. Ei kun turska. Vittu mä katsoin ensin, että se oli joku muu. Se on vaan kiertänyt niin hassusti. Potilas täällä tekee töitä. Onks potilas Saarisella vielä jotain isoa? Ei oo mun. Ei oo. Kaikki. Ei, mutta se oli aikaisemmin. Tompalo on ihan tyhjää tuolla. Kierräpasi sieltä keulan kautta. Otat kivi ton äkkiä, kun se kieputtaa ton ihan vitun paskaksi. Ei, joku eri kalat siellä on. Tomi yläpuolet. Ei näin. Joo. Sieltä tulee törni. Ainakin vittu turska. Se on pyrstöstä kiinni. Ei. Se on vähän sieltä sun täältä kiinni. Vähän sitä sun tätä. Vähän sitä sun tätä. Koukku on missä? Tullaan yksi hetkeksi kattoo tässä. Edellinen 15 minuuttia ehkä on tässä törskimeininkiä.